Onko sinun helppo tutustua uusiin ihmisiin vai oletko jännittäjä? Onko sinulla kokemuksia yksinäisyydestä? Entä oletko koskaan pysähtynyt miettimään, millainen kaveri sinä olet muille ihmisille? Kuinka hyvin tunnistat omat vahvuutesi kaverina ja mitä taitoja voisit ehkä vielä kehittää? Kaveritaitoja-sivustolla pohditaan kaikkea tätä ja paljon muuta. Tutustu teemoihin lyhyiden animaatioiden kautta tai hyppää suoraan syvään päähän tekemällä monipuolisia tehtäviä. Voit halutessasi tutustua kaveritaitoja-teemoihin myös yhdessä Punaisen Ristin ystävän kanssa tai ryhmässä. Lue lisää osoitteessa punainenristi.fi/kaveritaitoja.